on Siina. Mun nimi on Ebba. Ja mun nimi on Edith. Ja täällä takana meillä on kitara ja Jussi! Moi moi! Nyt lähdetään Petterin kanssa töihin. Tule mukaan! Petteri hakkaa tänään yhdellä vasaralla. Tänne näin se Petteri hakkaa. No Petteri hakkaa yhdellä vasaralla, yhdellä vasaralla, yhdellä vasaralla. Petteri hakkaa yhdellä vasaralla koko pitkän päivän. Mutta ei tullut valmista, pitää ottaa toinenkin vasara mukaan nyt kahdella vasaralla. Petteri hakkaa kahdella vasaralla, kahdella vasaralla, kahdella vasaralla. Petteri hakkaa kahdella vasaralla koko pitkän päivän. Ei vieläkään tullut. Eikö? No, kolmas vasara sitten mukaan. Joo. Petteri hakkaa kolmella vasaralla, kolmella vasaralla, kolmella vasaralla. Petteri hakkaa kolmella vasaralla koko pitkän päivän. Onko valmista jo? Ei. No mitä sitten? No neljäs vasara. Jaha. No Petteri hakkaa neljällä vasaralla, neljällä vasaralla, neljällä vasaralla. Petteri hakkaa neljällä vasaralla koko pitkän päivän. Ei vieläkään. No mitäs me sitten tehdään? Viidellä vasaralla! No viis! Petteri hakkaa viidellä vasaralla, viidellä vasaralla, viidellä vasaralla. Petteri hakkaa viidellä vasaralla koko pitkän päivän. Huhhuh! Nyt tuli valmista. Loistavaa! Kiitos kaikille avusta! Moi moi! Moi moi!